Nimeni on Pekka Malmikunnas. Johdan menestynyttä kansainvälistä IT-yritystä. Vaativan työpäivän jälkeen nautin seurustelusta ja gourmet-ateriasta edustusasunnossani. Vanhempi siskoni Helena on pidetty uranainen. Sinä ja minä, mitä me on koettu? Sä et voi tehdä sitä! Joka on löytänyt tasapainon työnsä ja tyttärensä välillä. Myös nuorempi siskoni on uraputkessa. Maija on korkeakoulutettu maisteri, joka muutti juuri yhteen ihannevävyn kanssa. Miksi et sä vastaa papalle? Mä soitan myöhemmin. No et kumminkaan soita. Rakkaat vanhempamme, Salme ja Paavo, ovat aina vain puhelinsoiton päässä. Ja tämä, hyvän tekijä tässä. No, hän vain törmäsi perheeseen. Mitä te ylipäätänsä tällaista teette? Tultiin katsomaan teitä ennen kuin meidän vintit pimenee. Eikö ole kivaa? Ja meidän yrittäjien meidän pitää vaan joskus mennä maan alle. Älä tää mitään muuta ole opettanut, ettei saa valehdilla. Onko niin, että sulla ei ole rahaa? Mä oon toimitusjohtaja. Rehellisyys, rakkaus, perhe. Se on ihmisen osa. Lasteelle vähän tunnustelua vaan.